ensimmäisenä junior 12 years old, 12-vuotiaat, voittaja Arina Litvinova Narva. Second Kristiina Vasiljeva Narva. Ja kolmas. Anastasia Melnikova Narva. Second place, Kristiina Andreeva Asere. And third place, Vitalia Reinol Narva sekä Pauli Jokinen. Toisen jäsenä viis on saanut jo palkintonsa. Konsta Sarajärvi, OPC86. Toisena Mark Uuso Haaparanta. Ja kolmansena Kalle Koivisto OPT86 sekä Henrik Vuoti OPT86. Kirsi Kinnunen, JPT.